Sampo. Kalevalan keskeisin ja huimin seikkailu, miekan ja kanteleen laulu. Sampo, tarinoista mystillisin, jonka arvoitusta ei kukaan ole kyennyt ratkaisemaan, saapuu nyt valkokankaille loistelijaana värielokuvan. Mutta niin kuin koski syöksee kuohujaan ja niin kuin tuuli kiitää levottomana ikihonkien latvoissa, niin palaa myös levottomana nuoren Lieto Lemminkäisen veri seikkailuihin ja vaarojen teille. Tuolla Pohjola pimeä, mahtavan louhen valtakunta. Joko on meille Sampo saatu, kalkuteltu kirjokansi? Armoa, armoa, hyvä emäntä! Yksi on taitava takoja, kirjokannen kalkuttaja. Kuka? Se on Seppo Ilmarinen, takoja iänikuinen, Kalevalan kankahilla. Taidatko takoa Sammon? Taianpa takoa Sammon, kun olen Taivoa takonut. Terve tänne tultuasi ylimmäksi ystäväksi, viikkaiseksi vierahaksi. Oi sie tiehyt, hieno hiekka. Etkö nähnyt poikoani? Tuopon Lieto Lemminkäinen kovin on paikassa pahassa sumun synkään seassa. Varo, Kalevalan heimo, jo kulkee turma heleitä lehtojasi. Kohta on katoava auringon kehrä siniseltä taivaaltasi. Jo tuli totinen turma. Lähtekämme Pohjolahan. Päivä tuolta päästä nähdään. Ylös miehet miekkoinensa! Kansa kaikki kalpoinensa! Kalevalan miekkamiehet, sieltä saapuvi satoja, tunkevi 1000 lukuja. Kohta aurinko kohoat, päivä kaunis kalliosta! Satu Sammosta, valtava elokuvaelämys kaikille.